Okei, nopeasti selitetty. Meillä on 85 hammeria. Me halutaan vaan toinen hammeri, 10% mahdollisuus. Eli teknisesti meidän pitäisi saada 8 kultasta hammeria. Kultaisella hammerilla me halutaan saada pelkästään Diamond Hammer, joka on toinen 10%. Eli teknisesti meillä on 85% mahdollisuus saada yksi Diamond. Ei vaan, aloita vaan. Ei tässä mene kauan. Oho. Taas on yksi ainoa muuten, mikä ei haittaa, jos Prophet Orbeen tulee, niin se on niitä backkejä, mitä mä käytänkin. Eli ainoat, mitä me halutaan, on kunnolla kultainen hammeri. Ja meidän pitäisi saada 8 niitä matikan puolta. Yeah. Ei oo tullut vielä. Ekat 10 mennyt ja ei oo. Niin haluut sä tästä noita kultamuna smashäyksiä? Joo, tää kultamunasta taas diamondeja. No, tästä, näistäkö ei voi tulla mitään hyvää näistä? Ei. Eikö se ole 10% chance? Joo. Mitä tuossa on? Se on rikkeet. Actually, mikä tää R jää? Oh, kultainen. Pog. Fuck, tää ei anna yhtään kultaisia hammereita. Nyt on pelottava R. Yks, oho. Big. Oho, toinen. Niitä matikan mukaan pitäis tulla. Matikan mukaan pitäis tulla 8. Oh, kolmas. Nyt niitä alkaa tulla selvästi. Oh, what taas? Okei, nyt niitä oikeesti alkoi tulla. Niinku viidestä hammerista tuli yhtäkkiä 3 niitä. Ne vaan vähän jännittää tänne loppuun kohtiin. Ne haluu tehdä tästä vähän mielenkiintoista. Mutta aika lailla tässä Easter Eventissä ainoa se, mitä sä kunnolla haluat, on toi Diamond Egg, kaikki muu. Ah, kultainen. Kaikki muu on vähän taas kultainen. Okei, 2 putkea. Back-to-back-kulta. No nyt titla on siinä. Alkaa kyllä pikkuhiljaa näyttää siltä, että pääsis ehkä jopa siihen 8-6 jo. Me ollaan tahdissa. Ah, taas, okei. Okay. Yksi enää ja me ollaan matikan mukaan. Sä vaan säikäytti alussa, se ei antanut niinku ekan 25 yhtään, mut sit se alkaa antaa. Okei, sitten tuli 8 kultainen hammeri. Nyt on matikan mukaan tullut kaikki mitä me tarvii. Puolikas vielä pitäisi tulla. Puolikas kultainen hammeri. Oh, sitten vika vielä. Nope. Mut sitten meillä on pitäisi olla 80% mahdollisuus saada yksi diamond hammeri. Koska se ähdappaa. Kyllä, koska se ähdappaa. Nää kaikki. No niin. Jee! Yeah. Onks sitten Golden no, Egg? Sitä. Diamond Hammer heti, jei! Oi! Oi, mä valitin! Toinen! Mitä? Actually R-ringe. toi on, mä oletin, että me saatais yks ju... No niin, meillä on 2 Nyt Garuda skene. Garuda tai Furri. Eli täältä Garuda, Furri tai mikä tahansa laite darka. No niin, Bing. Okei, okay, eikö itse asiassa on hyvä? Ei, tää on itse hyvä, ei mitään. Koska vaan rakentamassa yhtä darkaa, mutta on yksi paras artifakti niille. Mä itse asiassa ajattelen, että toi olisi huono, mutta ei. Ah, itse asiassa
Jos totta puhutaan, toi ei oo huono, tiedäkö miksi? Miks? Koska tää oli vika asia, minkä mä tarvin siihen, että mä tarvin yhden kopion tähän, että tästä saa 9 tähden hahmon rakennettu. Oho. Mä en vaan tee sitten vielä. Miks? Mä ootan, kun parin päivän tulee kuukausiseriis, että niin täällä on, että teet tietty määrä tietyn tähden hahmoja, niin mä säästän se, että mä teen se 9 tähden parin päivän päästä. Yeah. Mut hold up, mikä toi oli se, se on actually banger artifakti, mikä tuli jos totta puhutaan. Mä unohdin, että se on mahdollinen. Mut nyt mä en löydä sitä artifaktia, koska mä oon sokea. Tossa. Joo, se antaa 90% skill damage. Ja toi... Ja toi 50 energiaa tarkoittaa, että se aloittaa sen erikoisiskulla heti pelin. Yo DJ, put a nigga back to the record baby and give me the